tähän vakiopyörään nähden tähän on vaihdettu sen lisäksi, mikä tässä näkyy, katteet, katkaisijat, kahvat, niin edelleen, niin siellä on Agrabovicin tuollainen titanium täysputki sitten siihen on toi EKU on ohjelmoitu tälle putkelle sopivaksi. Mikä ihme saa sut rakentaa kilpapyörä, jolla ei voi ajaa missään luokassa kilpaa? Se on niinku uusi tyyli. Se. No niin kuin sanoin, niin olen rataharrastaja ja vanhana miehenä niin ei enää kilpaa ajeta. Käytkö ulkomailla ajamassa? Joo, kyllä. Että talvella ajetaan Espanjassa. Ja... Onko silloin oma frekka mukana? Joo, silloin viedään pyörät sinne. Mutta se ei ole ihan pertsaukista puuhaa. No, tää on harrastus. kuka käy ratsastamassa, kuka käy golfaamassa ja kuka ajelee motskareilla. Että niin kuin mun yksi hyvä ystävä aina sanoo, että elämä koostuu valinnoista ja tää on yksi valinta.